Stabbursdalen. Rautuslaakso. Sinne tässä on nyt suunta. Ei tarvi varmaan sen enempää avata, että minkä takia. Tuonne noin pitäisi lähteä kiipeämään, mutta mä luulen, että mä jätän sen huomiseksi, koska tässä alla on jäätä ja ties mitä tahansa muuta. No niin, aloitetaanpa tämä reissu jäänpaksuusmittauksella. Tuolla nimittäin varoiteltiin, että ei välttämättä kairanterää riitä. Vähän järskettää. Riittää. Se riittää. No niin, tervetuloa tänne. Kokeillaan. Joo, kyllä se pitää nousta vaan ylemmäs tunturi, että tuolta mä oon tullut. Ja tuolla pitäisi olla sitten vielä parempia kalapaikkoja. Tervetuloa Stabburin aurinkomatkoille. Tämä onkin mielenkiintoista. Illalla tosiaan tein pari avantoa tuohon pihalle, että pilikkis. Niin täällä on yöaikana vesi noussut aika hyvin tähän jäälle. Ja tosiaan toinen mielenkiintoinen juttu on tuo toinen ryhmä, mikä tuli tähän samalle järvelle. Tosiaan yksi tuttuja kavereita. Tulivat samalla bussilla. Mäkin päädyin yhtä tuolla majoittamaan mun teltassa. Niin kerropa Viivi, miten teidän teltalle kävi? Sen kävi silleen ihan mielenkiintoisesti, että meillä ei ollut sitä teltan selkärankaa, eli tukikaaria ollenkaan siellä paketissa. Se on kaikille nyt opetuksena, että kannattaa tarkistaa ne varusteet ennen kuin lähtee reissuun. Tai sitten täytyy olla MacGyver, mutta se on vaan... Niitä on vain yksi. Ja niin, niitä on vain yksi. Ja tässä on tosiaan mitä kävi Pilikki avannolle. No niin, meikä lähtee ainakin jatkamaan, niin katsellaan ehkä kalapaikoilla.
Katot! Oi oi! Alamäki! Jihaa! Olihan makia! Tämä tässä on nyt Livnasjärvi ja täältä jos jostain sitä rautua pitäisi nousta. Mitä ihmettä? Rautu! Yes! Älä mene takaisin! Tulihan se sieltä! Rautu! Kattokaa nyt näitä maisemia. Täällä on tämmöstä. No niin, seuraavaksi meillä Mehtämikon eräkeittiössä valmistuu norjalainen pakasterautu. Täällä on kiehuvaa vettä. Kaadetaan se termariin. Näin.
Otetaan rautu ja pistetään se lillumaan. Annetaan se siellä olla hyvän tui. Joo, hyvää tästä tulee. Tiedän kyllä, miltä mun seuraava termarilounas maistuu. Päivän sääennuste on jokseenkin valkoinen. Tosiaan rakentavat lumimajotetta kaverit tuonne nyt, niin mä ehkä voin jatkaa tästä sitten koko ajan päästä yksinään tuonne vähän pitemmille uusille kalapaikoille. Samo elämää. Pelkkää valkoista. Ei täällä ole mitään horisonttia. Aavistuksen ehkä huonolla omalla tunnolla lähdin jatkamaan tätä matkaa yksinään. No, siellä on onneksi kaverilla edelleen 2 toimivaa telttaa ja saatiin se lumimajoitekin rakennettua, että ei heillä mitään ongelmaa siellä ole. Ja mullakin oli alun perin suunnitelmana, että pääsis vähän yksinään täällä vaeltaa. Nyt lähinnä ootan, että tulee aamu ja pääsee piliikille. No vielä lähdin tekemään yhtä pistoa tuonne vähän syrjäisemmälle järvelle. Toiveissa olisi vielä se monsterirautu jostakin löytää. Saapa nähdä. Mutta ei ole kyllä mitään valittamista näissä maisemissa ja keleissä. Nonni, nyt on lammella. Tämä on jossakin määrin turhauttavaa.
kairata reikä toisensa jälkeen. Jäätää yli metri. Sitten ei ole pariin päivään tullut palakinnoksi yhtään nykäisyä. En osaa kalastaa. No se oli semmonen päivä. Kyllä norjalaiset aina perrii omansa kalastuslupien ja desinfiointitodistusten kanssa. Raudun kilohinta tälle reissua on karvan vaille 200 €. Ja toinen asia, minkä tänään huomasin, niin mulla on suklaa loppumassa kesken. No onneksi on nyt taas kotona ja mulla on paketti pekonia. No niin. Se vaihe reissua, kun pitää valita ne vähiten märät sukat. Jaha. Mikä meni pieleen? No näköjään ainakin teltta-asemointi. Se alkoi yöllä vähän tuiskuttaa tuolta oviaukon suunnasta. Ja tuolla kasaan alimmaisimpana on minulla kumisaappaat. On pikkusen synkän näköinen ehkä tuo laakso, mihin oli hiihtelemässä. Sitten tossa viereisestä rinteestä valunut lumi vähän aikaa sitten alas. Täytyy pikkusen harkita, että haluankohan mä sittenkään mennä tuonne. Ei siellä ainakaan näe mitään. Joo, pienen navigointivirheen takia tässä on nyt oikeastaan molemmilla puolilla potentiaalinen lumivyöryrinne. Ehkä mä en lähde tästä yksinään riskeeraamaan. Todennäköisesti voisin laskea aika turvallisesti tuonne alas, mutta parempi ehkä kääntyä silti takaisin. No hei, tästä mä pääsen turvallisesti alas. Ehkä mä jatkan sittenkin vielä matkaa. Tämä taisi olla jonkunlainen tuulitunneli. Voi olla, että teltan kasaustaitoja taas koetellaan.
No menikin tuo tuuli taas kääntymään niin, että se meinaa pöllyttää oviaukosta sisään. Mut kohta tässä on semmonen muuri, että Trumpikin olisi ylpeä. Viimeinen ilta täällä erämaassa. Kyllä kannatti tulla vielä tähän laaksoon. Oi ette usko miten hienoa täällä on. Siis jos kalasaalis tällä reissulla oli, no ehkä pienoinen pettymys, niin tämä ilta kyllä korvaa ihan kaiken. Ei tää vaan mene tämän hienommaksi. Huomenta. Kai tästä pitäisi päästä jo liikkeelle. No niin, täällä ollaan taas. Sieltä tulee hamppari. Vähän on palannut, mutta eiköhän tuu syy. Äläkä on hyvää mausta. Ääntä kohti. Ja pitäisi ottaa vielä kuviakin.